ongelma etiytty nyt pari viikkoa ja sehän löytyi sitten tässä, kun on kampurat ja muut suoristettu, männänrenkaat vaihdettu, niin tämä vasen pinnapultti niin heiluu näin paljon silloin, kun se on kireällä. Ja toinen ei. Sieltä vettää ilmaa välistä ja polttaa aina tuon tiivisteen tuosta imuaukon ja imukaulun välistä. Että niksejä tarvittaisi, että millä tämä sitten tiukaksi, että se ei anna periksi. Tässä jo kattoo, niin se jää johonkin näille maan ja sehän heiluu ajossa sitten aivan helvetisti. Ja se tiiviste pallaa välistä ja sitten ilmaa vettää koko ajan enemmän ja enemmän.